Armeijassa minulle sanottiin, te olette tappajan näköinen mies. Itse luulin olevani enemmänkin miellyttävän ja kiltin oloinen. Mikäs mies sä oikein oot, Viktor Kärppä? Minä olen kuullut, että sinä kuulemma järjestelet asioita. Sun seurassa mä törmään rikollisen ryssin joka käänteessä. Mä oon yrittäjä, en täyspäiväinen vasikka. Sä et elä enää missään Neuvosto-Karjalassa. Mä en tapa, enkä varasta. Mut en mä silti kaikkea pysty hyväksyä. Riittääkö, jos mä yritän toimia laillisesti? Marja Takala, hyvä lärvi, hyvä kroppa, mutta aivan liian nuori sulle. Onko sulla sisaruksia? Veli. Tano mitä? Mitä? Mä jätin Irinää muuten Helsinkiin. Mitä se varastettu kama oli? Synteettistä heroiini. Я не мешиваюсь в наркобизнес. И мой брат тоже. Все крутится вокруг тебя. Se ei liity mitenkään ongelmaisiin. Sä voit kertoa sen, kelle taas kukaan kysyy. Mutta tässä on nyt se ongelma, että kukaan ei enää kysy. Tiedätkö, että tästä eteenpäin me ollaan vähän enemmänkin niin kuin paita ja persi. Helppo arvata, kumpi sä oot. Siut tapetaan ennen Suomen rajaa. Kuka mut haluaa tappaa? Если у тебя есть оружие, можешь попробовать достать его. Но я за полсекунды сверну тебе шею. Что будем делать? Да виту си от видео меня текема. Sinä olet aina äiti Venäjän kirjoissa. Омск, Томск, Тобольск. Омск, Томск, Тобольск. Добро пожаловать. Майор Никифоров. Меня не интересует, кто вы. Кукас Риттер Рёстет. Марио. Привет, Пьетарин. Вот так хочу отопамить. Виктор Николаевич, добрый день. Владимир. Спасибо, Слэри. Мистер Соселос такого. Иди пошить. Ты хотел встретиться с шефом? Меня подозревают в таких делах, которые я не совершал. Marja enää koskaan.